saattaa mennä kaikki pieleen. Ne on semmosia hetkiä, jolloin suomalainen mies ei jäänyt periksi. Ei. Vaan silloin jatketaan. Oletko puhunut ukolle? Jos ei maata mitä kaivaa, niin mulla ei ole kaivosta. Nyt näytät, kuka on isäntä talossa, perkele. Isäntä, miksi siet nyt? Pitäisi ihan joku totta. Ei on kuolevaani. Katu täyttyy askelissa. Ei ole yhtään paikkaa, että se voidaan enää mennä yhtään edetä mihinkään. Pikkasen kaivetaan vielä. Pane käsi. Pakko lunastus paperi tämä. Nyt nimi alle tai te lähette perkele vittuun täältä kaikki. Edessä. Ootan kyytiä. Niin. Mä en pysty täyttämään sinun unelmias. Mä en ole mikään jumala. Hyörähtää vielä meidän nuotti. Uskotko kohtaloon? Mä uskon kohtaloon. Mutta ei tää on mun kohtalo. Eikö? As soon as you're born, they make you feel small. Miten susta tuli tollanen? Musta. But giving you no time instead of it all. Haluatko mennä ylöspäin? Haluatko satana valua näiden kaikkien muiden kanssa niin kuin rinnetä alaspäin niin kuin omassa paskassa valua alaspäin? A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Vittua se poika meinaa, vittua!